Mä oon, <coughs> no niin, mä oon Anna... Karhunen. Mä oon on kaverin puolesti kyselen. Tota, nyt tähän toi Aleksis Kivenpäivä. No näinhän se on, näinhän se on. No, yksi kaveri laittoi, laitto sitten meille sellaisen viestin, että se oli yläasteella pitänyt esitelmän Aleksis Kivestä, kenties juuri Aleksis Kiven päivän alla. Mm -hmm. Oletan, että tämä on ollut äidinkielen tunnilla ja sitten kaveria pikkusen hermostutti. Tiedätkö, kun joskus saattaa hermostuttaa vähän sen se, jos täytyy puhua julkisesti? <laughs> Kyllä. sä jo, mistä tässä on kysymys, koska, koska tota Aleksis Kives... <laughs> Mulle käy sama kuin tälle kaverille, koska Aleksis Kives... Aleksis kivi muuttuu Aleksis kivekseksi. No niinhän se Vaan muuttuu. Siis Tämä on kyllä tosi, tosi <tos> vaikeaa. <tos> on tosi paha. Ja sitten tavallaan kyllä esitelmiä voi kiveksistäkin pitää. Totta, mm? mutta onko ne Aleksiksen? <coughs> Jos, joissain tapauksissa, jos joskus esitellään tekin. Mm. Mehän tuossa taannoin puhuttiin yhdessä jaksossa siitä, että, että ähm, et kaveri opiskelee Instagram-yliopistossa. Joo, <laughs> tai kyllä. Tai tuntuu siltä, että, että mitä siellä yliopistossa opetellaan, että on, on ehkä myös olemassa tämmöinen Instagram-yliopisto. No, joku, joku toinenkin kaveri tarttui tähän ja lähetti tuolla Instagramissa meille sitten. Siellä yliopistossa. <laughs> niin, Joo. niin, viestiä. Äh, eli hänkin opiskelee... Opiskel Mun opiskelee opettajaksi. Ilmeisesti mun pitäisi ihan opetella puhumaan, mutta näin. Siellä Instagramissa varmaan sitäkin sitä voi tutkia. Avoimessa Instagramissa on kurssi. No joka tapauksessa hän opettelee. Hän siis opiskelee opettajaksi. Hyvä. No niin. Ja sitten pitivät opinnoissaan semmoista esitelmää siitä, että, että miten oppilaiden kanssa voisi käydä niin aikoja läpi. Ja tuli puheeksi sitten digitaalinen ja analoginen kello. Hmm. Ja kaveri sitten päätti pitää tämän esitelmän kuitenkin analogisen kellon sijaan anaalisista kelloista. <lopit> <laikaa> ja sitten tavallaan eihän siinä pysy pokka kuitenkaan, koska tota niin – Tavallaan, että jos jotkut muut kuuntelee ihan pokalla sitä anaalikelloista olevaa esitelmää, ehkä sitten niin Alexis Kives voisi olla siinä yksi Totta, sopivat hyvin yhteen. Anaalikello on taas semmoinen sana, joka kuulostaa ensinnäkin tosi kivalta, mutta tuota, sana muunnokselta, ken Joo, joo, se, ja Mä mietin kaikkia, että kenelle kellot soivat ja... Ja missä? No, aika selkeä. Se Instagram-yliopistossa. Siellä, siellä. Tunnelee. Yksi kaveri on varmaan valmistunut jo sit sieltä Instagram-yliopiston sairaanhoito tota noin niin, linjalta, koska hän työskentelee sairaanhoitajana tuolla teho-osastolla. Yes. Ja sitten jos joskus käynyt jossakin lääkärissä, niin sitten nehän kirjaa sinne omakantaan sitten kaikkia niitä tietoja, mitä, sillä käynnillä sit, niinku tapahtuu. Joo, joo. Esimerkiksi mun yhdelle kaverille on ihan kirjattu, että hän on normaali nainen. <coughs> mun yhdelle kaverille on kirjattu, että hän on asiallinen mies. <coughs> no, niitä, <coughs> no niin, asia, asia. <coughs> no tämä kaveri sitten tota, oli kirjannut sen potilaan tietoihin, jotka menee sitten myös sinne omakantaan, että itsenäisesti apinoi. <tos> <tos> Vaikka Satteks, mitä apinoi? Kaverin siis piti kirjoittaa siihen, että itsenäisesti painoi. Oho, nyt oho, niin en, itseään vai? Kaveri, kaveri ei nyt kertonut, että mitä hän, tai siis ei hän vaan, tämä potilas painoi. Hmm. Ehkä nappia. Mä jotenkin ajattelen, että tähän liittyy jotain semmoisia... Ja, että ihan itseysä. itsenäisesti niin, nii, aivan soolo, soolopainamista. <tä> niin, no, mutta myöskin... se onkin tosi hyvä laittaa sinne oma kattoon. Mutta myöskin siis, että kyllähän niinku tuommoisissa hommissa saattaa myös apinoida joskus jotain. <tä> Totta, eläimellistä menoa, <tä> Kyllä. niin sanotusti, itsenäisesti. <tä> <tä> Yksi meidän kaveri, joka on pankissa töissä, niin lähetti uh. tämmöistä viestiä. Mm, tota, ne soittelee asiakkaille siellä pankkiasioilla. Ja, tota, ja sitten Onko tulee... Onko pankkiasiat kunnassa? No, nimenomaan just näin, ja kaikille ei ole, tai sitten on. Mutta sitten tulee myös usein puheeksi myös vakuutusasiat. Mm. Kaverilla oli sitten tämmöinen lontoonkielinen asiakas siellä linjan toisessa päässä, ja hän sitten jotenkin vähän niin hämmentyi, mutta tota, mut kuitenkin niinku hoiti hommaa ihan hyvin eteenpäin. Itsenäisesti paineli. <laughs> paineli menemään <laughs> siinä ihan niin kellot kilkattaen. <laughs> Ja sitten hän niin kuin tietty kysyi näistä vakuutuksistakin, että do you have a moment to talk about your insecurities? <laughs> insecurities, eli epä, Varmuudet. Niin, e eikä, eikä niinku insurances. insurances. eli vakuutukset. <lipäät> Mutta voi miten ihanaa, siis soittaisipa joku mullekin, niin olisi sillä, että olisiko teillä hetki aikaa puhua teidän epävarmuuksista, että mä kuuntelen täällä. Joo, mä ymmärrän, että semmoisia on ihan maksullisia palveluita, mä <lipäät> no voin antaa jos joku jos joku soittaisi mulle ja kysyisi sitä ihan sillä lailla. Ajattele just, että sulla soi, hanalikello soi ja <tosilut> sitten sä vastaat siihen tai sun, no, sä vastaat puhelimeen. Ja sitten sä oot ihan sillä että no, mitä asiaa nyt? Ja sitten sä ajattelet, että joku soittelee, että onko kaikki asiat kunnossa. Sellaisella asialla Sitten niin, se sillä sillä mään mään että voitko puhua. Niin, mm. että, että haluatko kertoa mulle, onko sulla hetki aikaa puhua sun omista epävarmuuksista? Se olisi musta ihanaa. Niin. Että kaverilla vaan sellaisia terveisiä, että mulle saa soittaa. Ja tosta on numero on niin. nolla. <hysynti> Kaveri oli nuorena sellaisessa tavaratalossa töissä. Ja sitten oli kesä ja sitten oli sellaiset kaupunkifestarit. Ja kaikki kaverin kaverit muista kaupungeista, missä asuivat, niin tulivat sitten kaverin kanssa juhlimaan sinne kaverin kotikaupunkiin. Ja Öö, mutta koska kaveri oli kesätöissä, niin hänellä oli työvuorot sillä ikävästi häiritsemässä sitä juhlimista, että, <coughs> että, että, tota, että, koko viikonlopun piti olla. Siis myös duunissa. Koko viikonlopu piti olla bailaamassa ja sitten myös duunissa. Ei siis yhtä aikaa. Illalla bailattiin, aamulla oltiin töissä. Ja jotenkin kaveri, varmaan siksi koska oli nuori <coughs> ihminen, niin onnistui siis juhlimaan öö, monena iltana ihan pikkutunneille saakka. Ja sitten kuitenkin onnistu pääsemään sinne aamuvuoroon lauantai-aamuna ja sunnuntai-aamuna molempina. Joo, tämä on tämmöistä nuoruuden ää, supervoimia. Joo, just tämä. Hänellä oli tämmöinen itsenäinen painelu. Ja tota, <coughs> ö, sitten, sitten festari, viimeisenä festaripäivänä sunnuntaina sitten tota, ö, kaveria, kaverin kaverit <coughs> ajattelivat, että, että nyt on niinku juhlittu kyllä ihan tarpeeksi. Että nyt voisi niin tänään sitten vaan vaan grillailla ja, ja juoda alkoholitonta boolia niin kuin nyt tämän illan ajan, että nyt tota, kaikki nämä toksiinit ulos meidän järjestelmästä. Ja... Niin sitten tehtiinkin ja sitten kaveri, kaveri lähti kotiin ja se oli, se oli ihan ajoissa kotona, että ei mennyt mitenkään myöhään sitten viimeisenä iltana, mutta, mutta se oli siitä koko viikonlopusta siitä, koska se oli sekä bailannut että painanut duunia <coughs> – vähän niin kuin kellon, analikellon ympäri, niin se oli niin väsynyt, että kun se pääsi kotiin, niin se istahti sohvalle ja nukahti siihen takki päällä ja heräs maanantaina 12.30. Siitä samasta paikasta istuen siinä sohvalla takki päällä. Puhelimesta oli loppunut akku, koska se oli nukkunut jotain, en mä tiedä, 17 niin. tuntia tai jotain niin. <laughs> siinä vaiheessa. Ja kaikista pahinta oli se, että sen olisi pitänyt sinä aamuna mennä aamulla seiskaan duuniin. Eli työvuoro oli jäljellä enää puoli Ei, tuntia. Ei. Niin, se todella vaipui semmoiseen ihan koomaan. Että niin. nyt, nyt, on niinku takki tyhjä, tai siis täynnä kaveria. Nimenomaan. Mutta... Nimenomaan. Joo, joo, että siinä niinku tavallaan, että se supervoimakin voi ehtyä. Ja totta, kyllä, se, kyllä su, siis se, supervoima kesti juuri sen, niin sen viikonlopun ajan. Hmm. Mutta sitten niin, niin akku tyhjeni niin, siis niin. sekä puhelimesta että kaverista. Joo. Noniin, no niin, mutta se oli no, semmoinen vähän lyhyempi työpäivä, se puoli tuntia. <tys> Puolien tunnin työpäivä. Osa aikaiset duunit. <tys> Jakso lähenee loppuaan ja silloin lähenee myös KPK, eli karsean piinaava kysymys. Hirveä kysymys, johon on kaksi kauheaa vaihtoehtoa, mutta jompikumpi on pakko valita tai muuten joutuu ottaa molemmat. Anna, kerro. No niin, jos kysytään tämmöinen vähän niin kuin työelämäaiheinen kysymys tällä kertaa. Oletetaan, että sä oot ollut vähän semmoiselle pidemmällä lomalla, vaikka pari viikon lomalla, bailaamassa jossain tai sitten rauhallisemmalla vaikka kuukauden lomalla. Mm. Tota, sitten sä palaat töihin ja so, sulla on heti joku tämmöinen intiimi palaverihetki. <coughs> <coughs> Millaisia töitä mä teen tässä skenaariossa? Sä voit ihan niitä miettiä. Joo, <coughs> joo. Ja, ja. Johonkin, li mihin liittyy insecurities. <tos> <tos> no joka tapauksessa valitsisit sä niin, että sä sen loman aikana et olisi niinku peseytynyt. Siis käynyt niinku tavallaan pessy kainaloita ja tukkaa ja alakainaloita ja kaikkea. Vai sille, että sä et olisi pessy hampaita. Eli sä olisit muuten freesi, mutta sä ehkä haisisit. Niinku ja mä tiedän, että sä oot aika kova pese hampaita kyllä. Mm. Mä oon tarkka mun hammasterveydestä, mutta mä oon myös alakainaloterveydestä terveydestä, mm. hyvin tarkka. Mm. Mutta sit sä voisit käyttää tavallaan semmoista niinku sen päivän ajan ja ehkä kuiva shampoota ehkä, ehkä purkkaa. Niin ei saisi, paitsi paha makuisia saisi. <laughs> <laughs> tota, ää, apua, tää on kyllä paha. Ehkä mä vähän niin kuin, ä, uskon sellaiseen itsepuhdistamiseen autovuuteen tai sellaisen, paitsi hampaissa. Minä mitä onko ikinä kokeillut olla pesemättä hampaita, niin ne ei kyllä puhdistu. Mutta, tota, ehkä jotenkin, jos jotkut niin luolamiehetkin on pärjännyt ilman suihkua, niin kyllä mäkin sitten pärjään. Niin, se on niin luolamiesmetodi. Niin, ja sitten ehkä, ehkä tota, jos tämä on semmoinen intiimi tämä palaveri, niin ehkä sitten tota, Mä apinoit, siellä apinoit sitten menemään siellä. <laughs> <laughs> Ehkä siellä on sitten ihan hyvä myös tutustua mun tota, intiimiin no niin. tuoksi. No niin, joo. No niin, mä lähden tästä palaan. <laughs>